Toi oli paha. Mä kyllä vähän jo säikin. Kyllä. Nyt jäätiin kyllä tänne. Oi. Onneksi ei joutu ilmassa. Hyvät naiset ja herrat, Hiitotiellä oli kotka, joka yritti päästä koneen alta pois, mutta hyvin suurella syyllä epäilemme tuosta paukaus johtui siitä, että kotka luultavasti päätyi suoraan moottoriin. Tämä ei kyllä tiedä meillä hyvää, mutta kerron teille lisää ja kaulemme tuolla keitillä. Ladies and gentlemen, the bang you heard was not our original problem. There was a large eagle on the runway which tried to get out of the way, but most probably it went through the engine. So we will turn back to the apron, and fortunately this probably will be a big problem, but I will tell you more when we will check the situation. I'm very sorry about this.